Terve vaan kaikille. Kiitos kutsusta päästä kertomaan, mitä me ollaan tehty Etelä-Savossa tämmöisen Etelä-Savon nuoret vaikuttajat -konseptin tiimoilta. Mä olen Hanhelan Saara, toimin LAPE-hankekoordinaattorina meillä LAPE Etelä-Savossa. Mulla on vastuullani matalan kynnyksen kokonaisuus ja varhaiset tuet -tematiikka. Meillä ei ole tätä toimintakulttuurin muutosta hankesuunnitelmassa ollenkaan. Me ollaan nyt tehty tätä asiaa oikeastaan tunteen palosta osallisuutta kohtaan, mikä on meillä vahvasti ollut muutenkin hanketyössä. Ja sitten me ollaan yksi pilottimaakunta nuorten Keski-Suomi ry koordinoi tämmöistä nuorten ääni uudessa maakuntahallinnossa -hanketta, niin ollaan sitten sen kautta oltu LAPEna mukana, minä ja sitten meidän muutosagentti Saukkosen Katja eniten tässä hommassa. Meillä on tämmöinen omasta mielestä ihan loistava konsepti rakentumassa tuonne Etelä-Savon nuoret vaikuttajat. Taustalla on, niin kuin Maria-Kaisakin tuossa viittasi, niin tämä, mikä tuossa maakuntalain luonnoksessa on tämä maakunnan vaikuttamistoimielimistä kertova lyhyt pätkä, jossa on justiinsa tuo ajatus siitä, että maakuntahallituksen on asetettava nuorten osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksien varmistamiseksi maakunnan nuorisovaltuusto tai vastaava nuorten vaikuttajaryhmä. Ja tämän pohjalta sitten tosiaan tämä nuorten ääni Keski-Suomessa, tämä nuorten Keski-Suomi Nuksu ry koordinoi OKM:n tukemana yhtä hanketta. Siinä on 5 pilottimaakuntaa, josta me ollaan tosiaan yksi. Ja sitten Nuva ry:llä on myös tämmöinen nuorisovaltuusto ja rakentava OKM:n tukema hanke sekin. Eli miten nuorten ääni, vaikuttaminen, osallisuus, miten se näkyy ja miten se huomioidaan uudessa maakunnassa? Se on niinku se ydinkysymys. Jos meidän nuorisobarometri 2013 sanoi sitä, että nuorista 30% kokee kiinnittyvänsä maakuntaa, niin se on aika pieni osuus. Voidaanko me jollain tämän tyyppisillä teoilla vähän vahvistaa sitä tunnetta, että ne kokee sen maakunnan enemmän omaksensa? No, mitä me tehdään tuolla Etelä-Savossa? Meillä on tämmöinen nimetty MAKE-ryhmä, se on tämmöinen ydinporukka. Siinä on pääosin nuoria ja sitten muutama aikuinen änkeytynyt siihen mukaan. Se aina päättää teemat, jolla kuukausittain kutsutaan kokoon tämmöinen Etelä-Savon nuoret vaikuttajat -ryhmä. Se on vaihtuva ryhmä taas, tämä Etelä-Savon nuoret vaikuttajat -porukka. Ja ne aina, ketä kiinnostaa sit se teema, mikä siellä esillä on, niin ne tulee. Ja se on, eli kuka tahansa nuori, jota kiinnostaa vaikuttaminen, nuorten äänen esille tuominen tai tämä teema, mikä siellä on esillä, tai ylipäänsä kiinnostaa nähdä muita nuoria maakunnasta, mikä sekin on aika merkittävä asia, niin he on lämpimästi tervetulleita niihin tapaamisiin. Toi meidän nimetty MAKE-ydinporukka toimii myös tämän nuorten ääni esiin -hankkeen tämmöisenä kehittäjäryhmänä meillä maakunnassa, että se myös miettii niitä asioita. Me tosiaan kokoonnutaan kerran kuukaudessa tämän nuoret vaikuttajat -porukan kanssa. Ja tapaamista eri kunnissa. Ja sähköisesti voi myös osallistua näihin heittämällä kysymyksiä ja kommentteja tuollaiselle nuorten itse päättämälle sähköiselle alustalle kuin Padlet. Tässä on vähän tätä verkostokuvaa siitä, että ketä me nyt pyritään saamaan mukaan. Me ollaan siis aloitettu viime vuoden elokuussa ja syksyajan oikeastaan nuorten kanssa pohdittu sitä, että mikä se on se ne teemat, mihin halutaan vaikuttaa. Ja ihan ekoina kertona me ollaan lähdetty liikenteen siitä, että mitä se nuorten elämä on. Minkälaisia erilaisia yhteisöjä nuorilla on, jossa ne vaikuttaa, ja millä tavalla me saataisiin tämmöinen ajatus, mitä ne nuoret itse sanoivat, että jokainen nuori on asiantuntija. Miten me saadaan se jotenkin niin kuin toimivammaksi systeemiksi? No, nuoret itse, meillä on aika paljon mukana niin kuin tästä porukasta, niin kuntien nuorisovaltuustoja, oppilaitosten oppilaskuntia, joiden kanssa me ollaan lähdetty tätä viemään. Ne on tavallaan helppo ollut saada mukaan, koska siinä on jo valmiiksi
olemassa olevia ryhmiä ja niillä aikuisia ohjaamassa siinä. Niin ne itse kokee sen, että se edustuksellisuus on niin kuin hyvin kapea tässä osallisuudessa. Ja he itse sanoo sitä, että he haluaisivat tuoda esille sitä, että jokainen nuori on asiantuntija siinä omassa niin kuin elämässään. Niistä tuntuu vähän vaikealta puhua niin kuin jotenkin kaikkien nuorten suulla, kun he tunnistavat, että miten moninainen porukka kuitenkin nuoret on ryhmänä. No tässä niin kuin tosiaan ytimessä on tämä maakunnallinen vaikuttajaryhmä, esimerkiksi nuorisovaltuusto. Meillä nyt se on tuo vaikuttajaryhmä, mutta se voisi olla nuorisovaltuusto tulevaisuudessa, joka on kiinteä porukka. Nimetty ryhmä toimii ehkä vuoden pari kerrallansa ja se on se edustuksellinen. Mutta se mikä on se idea on se, että kootaan tähän mahdollisimman paljon tätä verkostoa, vaikuttajaverkostoa mukaan ja teeman mukaan, niin näistä aktivoidaan nuoria mukaan, näistä erilaisista verkostoista. Me aktivoidaan tällä hetkellä näissä yhteisöissä toimii yleensä jotain aikuisia myös, niin näiden aikuisten työntekijöiden välityksellä aika hyvin saadaan porukkaa mukaan. Mutta sitten myös se, mitä haluttaisiin hirveästi enemmän, on just nämä kaverin mukana tullut ja vaikuttamista kiinnostunut, nämä tyypit. Eli se, että ne nuoret itse aktivoi omia verkostoja ja omia kaveriporukoita, että hei, me puhutaan nyt tästä ja tästä teemasta, että tulkaa mukaan siihen. Se tuolla alhaalla vielä tämä somen kautta osallistuvat nuoret, mikä on silleen kiinnostava, että nuoret itse miettii sitä, että aika paljon verkossa on just näitä nuorten yhteisöjä, joissa ei ole aikuisia mukana. Että millä tavalla niitä voidaan aktivoida mukaan, koska se on koko ajan kasvava joukko. Mutta he haluaisivat itse ne mukaan, niin se on nyt tuolla niinku ajatuksena hautumassa. Meillä oli tuossa puolessavälissä tammikuuta tämmöinen Etelä-Savon nuorten maakuntapäivä. Huippu kiinnostavat teemat, maakuntauudistus, sote-uudistus ja nuorten itse toivova toisen asteen reformi. Tämä on niin jännää. Tosi monet sanoi mulle ja katsoi, että me järjestetään tämmöinen päivä, niin jengi on se, että on kyllä niin tylsät aiheet, että ei ne varmaan tule. Meillä oli 100 henkeä siellä, mikä on Etelä-Savon kokoiseen maakuntaan, kyllä pidetään sitä hyvänä määränä. Kaikista kunnista paitsi 2 oli myöskin nuoria mukana, että silleen iso juttu. Tuossa kuvassa meillä on nämä 3 nuorta naista, tuossa on näitä meidän nuoret vaikuttajat porukkaan. Sitten on meidän alueen kansanedustaja Satu Taavitsainen ja meidän maakuntajohtaja Pentti Mäkinen. Ja tuolla taustalla näkyykin tämä meidän diagrammi, mitä me ollaan luotu siitä, että mitä se Etelä-Savon nuorten elämä on. Ja nuoret esitteli sitä sitten. Että mitä se on, niin kyllä siinä niin kuin aukesi meidän maakuntajohtajan silmät sille, että niillä nuorilla oli ihan äärettömän tärkeitä asioita, mitä ne toi esille, mielenterveysongelmiin liittyviä ja siihen, että miten niihin palveluihin pääsee. Mutta sitten sen lisäksi, että puhuttiin niin kuin palveluista ja se, että tämä on niin kuin pohditaan sitä, miten palvelujärjestelmä ja arvioidaan palveluja, niin ylipäänsä vaan sitä, että minkälaisia asioita nuoret arvostaa siinä maakunnassa. Joukkoliikenne esimerkiksi aika isona asiana, isot välimatkat, niin nousee siellä esille. Ja tuossa mietin just sitä nuorten kiinnittymistä maakuntaa, että kyllä se on paljon siitä kiinni, että minkälainen mahdollisuus ja minkälainen rooli me annetaan niille nuorille. Nyt tässä maakuntauudistuksessa on aika paljon potentiaalia siihen, että voidaan antaa niin kuin vahvempaa roolia nuorille ja lapsille. Katariina Juhakoski toimii Mikkelin nuorisovaltuuston puheenjohtajana, niin hän kirjoitti kaupunkilehteen tämmöisen ihan nuoret yllättävät tekstin, jossa hän just kertoo tästä, nuoret yllätti asiantuntijuudellaan meidän maakuntajohtaja. Näin se todella oli. Tuosta te näette meidän tämän kevään ohjelmaa. Kierretään tosiaan eri kunnissa erilaisilla teemoilla. Ja niin kuin näette, niin toi ei ole pelkästään tätä palvelujen arviointia, vaan se on ylipäänsä tämmöisiä asioita, mitä nuorilla on tullut mieleen siitä heidän elämästä. Viestitään maakunnasta tuli nyt uusimpana, kun nuorista tuntuu, just tuossa maakuntapäivässä tuli se, että aika paljon miten viestitään maakuntauudistuksesta ja sote-uudistuksesta on heidän mielestään tosi negatiivista ja he kokevat sen aika ahdistavana.
niin he halusi itse, että voidaanko miettiä, että miten nuoret voi niin kuin myönteisessä tai neutraalissa hengessä viestiä maakunnasta. Mielestäni se oli ihana juttu, toivottavasti me keksitään jotain hyvää siihen. Meillä on ollut semmoinen 140 nuorta suunnilleen niin kuin mukana noissa vaihtelevasti aina porukoissa mukana. Tuossa on muutama kommentti. Kuvassa on Salla ja Makke Jyväskylän tapaamisessa. Aika keskeinen tämä, että tavataan uusia ihmisiä, uusia kavereita. Just tytöt sanoo, tai nuoret naiset sanoo viime kerralla sitä, että joka kerta täällä näkee uusia kasvoja. Että onpas aika kivaa, että sellainen tietynlainen elinvoimaisuus saataisiin pidettyä, että sinne tulee aina uusia kasvoja, ne olisi tärkeitä. Tämä oli mun mielestä mainio, tämä Edwini jotenkin, yhteiskunnan remontti käynnissä. Just tämä, että miten nuoret voi olla mukana siinä muutoksessa. Aika pienillä asioilla mun mielestä voidaan vahvistaa sitä ajatusta, että he tuntee niin kuin kuuluvansa siihen porukkaan ja tuntee, saa sen tunteen, että he voi myös vaikuttaa. No hyvää ruokaa pitää olla, se on aika tärkeä nuorille. Ja toi tieto, informaatioasia, että näissä saa tietoa. Tuossa maakuntapäivässä tuli aika hyvin se, että tosiaan esille, että nuoret ei saa kauheasti tietoa tällä hetkellä, mitä tapahtuu. Niin, siinä mielessä myös toi on ollut hyvä. Kiitos Saara paljon.